Oppitunti 1. Vierailun suunnittelu. Huomenta Anna, mielestäni 2 viikon vierailu olisi ihanteellinen matkalleni. Hei John, kuulostaa täydelliseltä. Se antaa sinulle runsaasti aikaa tutkia. Täsmälleen. Haluan nauttia kulttuurista ja käydä tärkeimmissä nähtävyyksissä. Tarvitset tasapainoisen matkasuunnitelman, jotta saat kaiken irti ajasta. Oikein. Otan mukaan sekä kuuluisia sivustoja että piilotettuja helmiä. Hieno idea. Se tarjoaa monipuolisen kokemuksen. Pitäisikö minun varata majoitus etukäteen? Kyllä, varsinkin sesonkiaikoina parhaiden vaihtoehtojen turvaamiseksi. Hyvä pointti. Haluan mukavan paikan rentoutua tutkimisen jälkeen. Mukavuus on tärkeintä. Harkitse lisäksi paikallisia ruokailuvaihtoehtoja aitoa ruokaa varten. Täysin. Odotan innolla tätä seikkailua. Sinulla on hämmästyttävä aika, suunnittelu on puoli hauskaa. Oppitunti 2. Tupakointisäännöt. Hei Anna, tiesitkö, että et saa nyt tupakoida monilla julkisilla paikoilla? Hei John, kyllä. Monet kaupungit ovat ottaneet käyttöön tiukkoja määräyksiä. Se on merkittävä muutos. Mitä mieltä olette näistä laeista? Uskon, että ne edistävät terveellisempiä ympäristöjä kaikille. Olen samaa mieltä. Se vähentää myös altistumista toiselle savulle. Täsmälleen. Kansanterveyden tulee aina olla etusijalla. Onko tupakoitsijoille nyt varattu alueita? Kyllä, yleensä on tiettyjä vyöhykkeitä julkisten tilojen ulkopuolella. Tuossa on järkeä. Se tasapainottaa tupakoitsijoiden ja tupakoimattomien oikeuksia. Kyllä, kyse on kompromissin löytämisestä, joka sopii kaikille. Olen iloinen nähdessäni edistystä tällä alalla. Minä myös. Se on askel kohti puhtaampaa ja terveempää yhteisöä. Oppitunti 3. Sääennusteet. Hei Anna, en ole kuullut sadeennusteita viime aikoina. Sormet ristissä, pysyy selvänä. Hei John, minäkin toivon niin. Täydellinen sää tekee kaikesta nautinnollisempaa. Täsmälleen. Onko sinulla suunnitelmia viikonlopulle, jos se pysyy mukavana? Kyllä, haluan patikoida, jos sää sallii. Entä sinä? Harkitsen piknikkiä puistoon. Olisi ihanaa rentoutua ulkona. Se kuulostaa ihanalta. Oletko tarkistanut puistossa tapahtuvia tapahtumia? Ei vielä, mutta katson sen. Joskus heillä on elävää musiikkia tai ruokakojuja. Se olisi kiva bonus. Ulkotapahtumat luovat aina hauskan tunnelman. Täysin. Pidän sitten peukkuja hyvälle säälle. Minä myös. Toivotaan aurinkoa ja mukavaa päivää. Oppitunti 4. Kokousjärjestelyt. Huomenta Anna, mihin aikaan meidän tulisi pyrkiä saapumaan tapaamiseen? Hei John, tavoitellaan kello 19.00. Sen pitäisi antaa meille riittävästi aikaa valmistautua. Täydellinen. Pitäisikö meidän saapua hieman aikaisemmin laittamaan esityksen? Kyllä, saapuminen 15 minuuttia etuajassa olisi ihanteellista viime hetken säätöihin. Samaa mieltä. Onko meillä kaikki valmiina tapaamista varten? Melkein. Minun täytyy vain viimeistellä muutama dia ja lähettää ne sinulle. Hienoa. Tarkistan ne, kun lähetät ne. Kuulostaa hyvältä. Yhteistyö on avain sen varmistamiseksi, että kaikki sujuu sujuvasti. Täysin.
Odotan innolla, miten kaikki käy. Minä myös. Uskon, että tapaamisesta tulee onnistunut. Oppitunti 5. Kokouskulut. Hei Anna, tuleeko kokoushuoneen käytöstä lisämaksuja kahvitauoista kokouksen aikana? Hei John, kyllä, virvokkeita saatetaan periä pieni maksu. Se on ymmärrettävää. Pitäisikö meidän sisällyttää se budjettiimme? Ehdottomasti. On tärkeää ottaa huomioon kaikki mahdolliset kulut. Teen sen muistiin. Entä välipalat? Välipalat voivat myös aiheuttaa kuluja, joten on viisasta valmistautua sen mukaisesti. Hyvä pointti. Haluan varmistaa, että kaikki viihtyvät kokouksen aikana. Mukavuus voi parantaa tuottavuutta ja pitää kaikki mukana. Kokoan luettelon mahdollisista virvokkeita keskustellakseni myöhemmin. Hieno idea. Tehdään siitä ikimuistoinen kokous kaikille. Oppitunti 6. Street Food Experience. Morning Anna, katuruokaa varten he tarjoavat laajan valikoiman. Mikä on suosikkisi? Hei John, tykkään kokeilla paikallisia erikoisuuksia. Ne ovat usein niin maukkaita. Täysin. Se on loistava tapa kokea paikan kulttuuria. Kyllä. Oletko kokeillut uusia katuruokia lähiaikoina? Kokeilin viime viikolla herkullisia takoja ruoka-autosta. Se kuulostaa hämmästyttävältä. Olen kuullut, että ruoka-autot ovat upeita. He todella ovat. Luulen, että käyn ehdottomasti katsomassa lisää matkoillani. Sinun pitäisi. Jokaisella alueella on ainutlaatuiset tarjontansa, joihin kannattaa tutustua. Olen innoissani voidessani laajentaa kulinaarista horisonttiani. Sinulla on ilahduttavaa aikaa löytää uusia makuja. Oppitunti 7. Akateeminen tutkimus. Hei Anna, kuulin, että jotakuta, joka tekee tutkimusta akateemisessa laitoksessa, kutsutaan akateemiseksi. Hei John, juuri niin. Niillä on usein ratkaiseva rooli tiedon edistämisessä. Tiedätkö minkälaiseen tutkimukseen he yleensä keskittyvät? Akateemikot voivat erikoistua useille aloille tieteistä humanistisiin tieteisiin. Se on mielenkiintoista. On tyydyttävää osallistua heidän aloilleen. Täysin. Heidän työnsä voi johtaa merkittäviin läpimurtoihin ja löytöihin. Ihailen heidän omistautumistaan koulutukseen ja tutkimukseen. Minä myös. Akateemisen huippuosaamisen tavoitteleminen vaatii intohimoa ja sitoutumista. Haluaisin oppia lisää eri koulutusaloista. On niin paljon tutkittavaa. Jokaisella tieteenalalla on ainutlaatuiset haasteensa ja palkintonsa. Oppitunti 8. Kokousaika. Hei Anna, mihin aikaan voit tavata? Hei John, entä kello 9? Voimme voittaa yleisön sillä tavalla. Se kuulostaa täydelliseltä. Pidän mieluummin aikaisista tapaamisista välttääkseni häiriötekijöitä. Ehdottomasti. Lisäksi meillä on koko päivä edessämme. Täsmälleen. Pitäisikö meidän viimeistellä esityslista ennen kokousta? Kyllä, selkeä esityslista pitää meidät keskittyneinä ja tuottavina. Luon sen ja jaan sen kanssasi myöhemmin tänään. Hienoa. Lisään myös kaikki mielestäni tärkeät kohdat. Kuulostaa suunnitelmalta. Odotan sitä innolla. Minä myös. Otetaan kaikki irti yhteisestä ajastamme. Oppitunti 9. Tekniset ongelmat. Huomenta Anna,
toivottavasti he korjaavat internetin pian. Hei John, minäkin toivon niin. On vain turhauttavaa, kun se kaatuu yllättäen. Täsmälleen. Jouduin järjestämään kokoukseni uudelleen sen takia. Se on ärsyttävää. Oletko ollut yhteydessä palveluntarjoajaan? Kyllä, he vakuuttivat minulle, että se ratkaistaan tunnin sisällä. Se on hyvä kuulla. Pidetään peukkuja pystyssä. Odotan innolla, että pääsen takaisin verkkoon ja saamaan kaikki kiinni. En minäkään. On vaikea pysyä tuottavana ilman luotettavaa yhteyttä. Toivottavasti asia selviää nopeasti. Kyllä, olen varma, että se tulee olemaan. Pysytään positiivisina. Oppitunti 10, ruoanlaittovaiheet. Hei Anna, olen innoissani valmistamassa illallista tänä iltana. Mikä on ensimmäinen askel? Hei John, ensimmäinen vaihe on keittää jauheliha ja sekoittaa se marinara-kastikkeen kanssa. Se kuulostaa herkulliselta. Onko sinulla vinkkejä sen maustamiseen? Kyllä. Valkosipulin ja sipulin lisääminen voi parantaa makua merkittävästi. Hieno idea. Pitäisikö minun ruskistaa naudanliha ensin? Täysin. Ruskistus lisää makuun syvyyttä. Kuinka kauan sitä pitäisi keittää ennen kastikkeen lisäämistä? Keitä noin 5–7 minuuttia, kunnes se ei ole enää vaaleanpunainen. Mahtava. Sekoitan sitä usein. Täydellinen. Kerro minulle, kuinka se käy. Oppitunti 11, myötätunto ja kiitollisuus. Huomenta Anna, olen miettinyt kuinka syventää myötätuntoamme. Hei John, tämä on syvällinen aihe. Se voi todella rikastuttaa elämäämme. Täysin. Uskon, että kiitollisuudella on osansa tässä prosessissa. Kyllä, sen tunnistaminen, mistä olemme kiitollisia, voi parantaa näkemyksiämme. Miten harjoitat kiitollisuutta päivittäin? Pidän kiitollisuuspäiväkirjaa pohtiakseni siunauksiani. Se on upea idea. Minunkin pitäisi alkaa tehdä sitä. Se on yksinkertainen mutta tehokas käytäntö positiivisuuden kasvattamiseen. Haluaisin kuulla sen vaikutuksista ajattelutapaasi. Se on muuttava. Se auttaa keskittymään elämän myönteisiin puoliin. Oppitunti 12, ruokavaihtoehtojen tutkiminen. Hei Anna, huomasin, että perunalastuja voi tehdä myös bataatista. Hei John, tämä on mielenkiintoista. Rakastan bataattilastuja. Ne ovat herkullisia ja terveellisempi vaihtoehto. Kyllä, ja niillä on ainutlaatuinen maku. Oletko kokeillut palsternakkalastuja? Ei vielä. Ovatko ne samanlaisia kuin tavalliset perunalastut? Niillä on makeampi ja maanläheisempi maku, mikä on ihanaa. Kuulostaa kiinnostavalta. Entä tarojuurilastut? Tarolastut ovat rapeita ja miedon makuisia. Ne ovat myös melko suosittuja. Täytyy kokeilla tehdä niitä. Onko sinulla hyvä resepti? Kyllä minä. Lähetän sen sinulle myöhemmin. Oppitunti 13, ruokakaupan tapaaminen. Hei Anna, kun sinulla on joku kanssasi, voitko tavata vapaasti? Hei John, totta kai. Tavataan ruokakaupassa. Mikä aika toimii sinulle? Entä kello 15? Sen pitäisi antaa meille tarpeeksi aikaa tehdä ostoksia. Kuulostaa hyvältä. Onko sinulla lista valmiina? Kyllä, olen tehnyt listan tärkeistä asioista, joita tarvitsemme viikolla.
Hienoa. Lista on aina hyödyllistä keskittyä. Täsmälleen. Se estää myös impulssiostot. Totta. Aiotteko kokeilla uusia reseptejä tällä viikolla? Olen. Löysin muutaman mielenkiintoisen, joita haluan kokeilla. Haluaisin kuulla niistä, kun teemme ostoksia. Oppitunti 14. Vulkaaninen toiminta. Huomenta Anna, tiesitkö, että Havaijilla on edelleen aktiivisia tulivuoria? Hei John, kyllä. On kiehtovaa, kuinka vulkaaninen toiminta muokkaa maisemaa. Täysin. Laavavirrat voivat luoda uusia maamuotoja. Ja ne houkuttelevat myös monia turisteja, jotka haluavat nähdä tulivuoret läheltä. Täsmälleen. Se on ainutlaatuinen tilaisuus todistaa luonnon voimaa. Oletko koskaan käynyt aktiivisessa tulivuoressa? Ei vielä, mutta se on ehdottomasti bucketlistallani. Sinun pitäisi mennä. Kokemus on unohtumaton. Voin kuvitella. Täytyy pian suunnitella matkaa. Kuulostaa mahtavalta seikkailulta. Oppitunti 15. Maatalouden historia. Hei Anna, olen lukenut maanviljelyn historiasta. Hei John, tämä on kiehtovaa. Mitä sait selville? Monet maatilat tuottivat aikaisemmin tuotteita, kuten puuvillaa ja sokeria. Kyllä, ja työolosuhteet olivat usein ankarat monille työntekijöille. On tärkeää tunnustaa heidän taistelunsa ja panoksensa. Täysin. He työskentelivät kovasti haastavissa olosuhteissa. Se on merkittävä osa maataloushistoriaamme. Ehdottomasti. Tämän ymmärtäminen voi auttaa meitä arvostamaan nykyaikaista viljelyä. Olen samaa mieltä. Menneisyydestä oppiminen on ratkaisevan tärkeää edistymisen kannalta. Se todella on. Oppimme voivat muokata parempaa tulevaisuutta. Oppitunti 16. Tupakoimattomien aloite. Huomenta Anna, oletko kuullut uudesta tupakoimattomien aloitteesta? Hei John, kyllä. Odotan innolla muutoksia 1. syyskuuta alkaen. Se on myönteinen askel kansanterveyden kannalta. Tilaus on vain $300 kuukaudessa. Se on järkevää. On hienoa, että tukea on saatavilla niille, jotka haluavat lopettaa. Täsmälleen. Uskon, että tämä rohkaisee monia tekemään terveellisempiä valintoja. Ehdottomasti. Kyse on terveellisemmän ympäristön luomisesta kaikille. Toivottavasti tällaisia ohjelmia tulee lisää tulevaisuudessa. Minä myös. Yhteistyö voi johtaa merkittäviin parannuksiin. Keskustellaan siitä lisää myöhemmin. Haluaisin sen. Oppitunti 17. Musiikki ja liike. Hei Anna, kun kuuntelen musiikkia, en voi muuta kuin napsauttaa jalkojani. Hei John, ymmärrän täysin. Musiikilla on tapa päästä sieluusi. Kyllä. Rytmi vain saa sinut haluamaan liikkua. Täsmälleen. On terapeuttista päästää irti ja nauttia rytmistä. Millaista musiikkia kuuntelet, kun haluat tanssia? Rakastan pirteää popmusiikkia, se nostaa aina mielialaa. Se kuulostaa hauskalta. Nautin jatsista, sen sulavista rytmeistä. Jats on upeaa. Sillä on ainutlaatuinen tapa yhdistää tunteita. Se todella tekee. Jaetaan joskus suosikkisoittolistamme. Haluaisin sen.
Musiikki on loistava tapa yhdistää. Oppitunti 18. Trooppiset hedelmät. Hei Anna, oletko koskaan maistanut trooppisia hedelmiä? Hei John, kyllä. Ne ovat niin virkistäviä, varsinkin kesällä. Rakastan mangoa ja ananasta. Entä sinä? Rakastan papaiaa ja passionhedelmiä. Niissä on niin ainutlaatuisia makuja. Täysin. Mitä muuta nautit? Pidän myös kuovista, ne ovat herkullisia smoothieissa. Hieno valinta. En ole koskaan tehnyt smoothieta guavalla. Sinun pitäisi kokeilla sitä. Se lisää mukavaa makeutta. Minun täytyy muistaa se seuraavalla ruokamatkallani. Ehdottomasti. Trooppiset hedelmät voivat piristää mitä tahansa ateriaa. Oppitunti 19. Hauskoja tarinoita. Hei Anna, oletko kuullut tuon hauskan tarinan Lilystä? Hei John, ei. Mitä tapahtui? Kerran hän kiipesi puuhun ja jäi jumissa tuntikausiksi. Se kuulostaa hauskalta. Kuinka hän onnistui pääsemään alas? Hänen ystävänsä joutuivat kutsumaan apua hänen pelastamiseksi. Voi ei. Oli varmaan aikamoinen näky. Se todella oli. Hän oli nolostunut, mutta me kaikki nauroimme. Sitä varten ystävät ovat. Oliko kuvia? Kyllä, otimme muutaman. Ne ovat korvaamattomia muistoja. Voin vain kuvitella, kuinka hauskaa teillä kaikilla oli. Oppitunti 20. Kahviasetukset. Huomenta Anna, mikä on kahvivalintasi? Hei John, olen enemmän espresso-ihminen, mutta tänään tekisi mieli kokeilla jotain erilaista. Se on mielenkiintoista. Mitä sinä harkitset? Ehkä cappuccinoa. Rakastan kuohuvaa maitoa päällä. Cappuccinot ovat ihania. Nautin niistä myös. Lisäätkö yleensä sokeria vai juotko sen mustana? Pidän mieluummin mustana nauttiakseni täyteläisen maun. Se on hyvä valinta. Pidän pienestä makeudesta omassani. Kaikki riippuu henkilökohtaisista mieltymyksistä. Mikä on lempiaikasi kahville? Rakastan kahvia aamulla, se aloittaa päiväni. Oppitunti 21. Tavoitteiden asettaminen. Hei Anna, olen pohtinut saavutuksiani viime aikoina. Hei John, saan sen tunteen. Oletko asettanut itsellesi erityisiä tavoitteita? Olen, mutta minusta tuntuu, etten ole vielä saavuttanut niitä. On tärkeää, että sinulla on selkeät tavoitteet. Mitä tavoittelet? Haluan parantaa kuntoani ja oppia uusia taitoja. Ne ovat mahtavia tavoitteita. Oletko tehnyt suunnitelman? Kyllä, mutta minun on pysyttävä siinä johdonmukaisemmin. Johdonmukaisuus on tärkeintä. Ehkä voimme pitää toisiamme vastuullisina. Se on upea idea. Tuella voi olla suuri merkitys. Täysin. Voimme motivoida toisiamme pysymään tiellä. Oppitunti 22. Sirkuskokemus. Huomenta Anna, kuulitko sirkusartistista? Hei John, ei. Entä hän? Hän oli häkissä koulutettujen leijonien kanssa. Vau, se on rohkeaa. Mitä hän sai heidät tekemään? Hän koulutti heidät hyppäämään tulivanteen läpi ja kaatumaan. Se kuulostaa jännittävältä. Suuteliko hän myös leijonia? Kyllä,
Hän jopa suuteli heitä osana tekoa. Se on uskomatonta. Sen tekeminen vaatii paljon rohkeutta. Varmasti. Ihailen hänen omistautumistaan ammatilleen. On kiehtovaa, kuinka esiintyjät rakentavat niin vahvat siteet eläimiin. Oppitunti 23. Uutislähteet. Hei Anna, isäni saa kaikki uutisensa lehdestä. Hei John, tämä on mielenkiintoista. Onko se mielestäsi ajankohtainen vielä tänä päivänä? Uskon, että siinä on viehätyksensä, mutta monet pitävät nyt verkkolähteistä. Totta. Verkkouutiset voidaan päivittää välittömästi. Mikä on sinun mieltymyksesi? Pidän molempien sekoituksesta, sanomalehdissä perusteellisia artikkeleita varten ja verkossa nopeaa päivitystä varten. Se on fiksu lähestymistapa. Nautin lukemisen eri näkökulmista. Täsmälleen. Se auttaa muodostamaan kattavan mielipiteen. Luuletko, että painetut tiedotusvälineet katoavat lopulta? Se saattaa kehittyä, mutta uskon, että jotkut ihmiset arvostavat aina fyysisiä sanomalehtiä. Olen samaa mieltä. Sanomalehden pitämisessä kädessäsi on jotain erityistä. Oppitunti 24. Yksityisyys sosiaalisessa mediassa. Huomenta Anna, olen viime aikoina ajatellut yksityisyyttä sosiaalisessa mediassa. Hei John, tämä on hyvä idea. On tärkeää olla varovainen verkossa. Kyllä. Vältän myös henkilökohtaisten tietojen jakamista sosiaalisessa mediassa. Se on viisasta. Tieto on helppo levitä nopeasti. Täsmälleen. Pidän henkilökohtaisen elämäni mieluummin yksityisenä. Minä myös. Luuletko, että ihmiset ymmärtävät siihen liittyvät riskit? Jotkut tekevät, mutta monet jakavat edelleen ajattelematta. On tärkeää kouluttaa muita online-yksityisyydestä. Ehdottomasti. Tietoisuus voi auttaa suojaamaan identiteettiämme. Keskustellaan tavoista edistää turvallisia sosiaalisen median käytäntöjä. Oppitunti 25. Asiakaspalveluetiketti. Hei Anna, luin asiakaspalveluetiketistä. Hei John, kuulostaa mielenkiintoiselta. Mitä opit? Minulla on ilo auttaa asiakkaita. Ystävällinen asenne on välttämätöntä. Täysin. Ystävällisellä käytöksellä voi olla suuri merkitys. Kyllä. Onko sinun mielestäsi tärkeää personoida vuorovaikutusta? Ehdottomasti. Henkilökohtainen palvelu saa asiakkaat tuntemaan itsensä arvostetuiksi. Täsmälleen. Mikä on mielestäsi tärkein asia asiakaspalvelussa? Uskon, että asiakkaiden tarpeiden kuunteleminen on ensiarvoisen tärkeää. Se on hieno pointti. Se osoittaa, että välität heidän kokemuksestaan. Kyllä, ja se voi johtaa pitkäaikaiseen asiakasuskollisuuteen. Oppitunti 26. Aamiaisvalinnat. Huomenta Anna, mitä syöt yleensä aamiaiseksi? Hei John, nautin usein paahtoleipää voin kanssa ja kupin kahvia. Yksinkertaista, mutta silti tyydyttävää. Vaihdatko sitä koskaan? Silloin tällöin. Lisään mielelläni hedelmiä tai jogurttia monipuolisuuden vuoksi. Se on terveellinen lisä. Joskus syön myös kaurapuuroa. Kaurapuuro on hienoa. Se pitää sinut kylläisenä pidempään. Täsmälleen. Mikä on lempikahvilajisi? Rakastan vahvaa mustaa kahvia aamuisin. Hieno valinta. Pidän kahvistani mieluummin pienellä kermalla. Molemmat vaihtoehdot ovat herkullisia. Kaikki on kiinni henkilökohtaisesta mausta.
Oppitunti 27.0. Virstanpylväiden juhliminen. Hei Anna, onko sinun mielestäsi tärkeää juhlia virstanpylväitä? Hei John, ehdottomasti. Saavutusten juhliminen tuo iloa. Olen samaa mieltä. Se tekee kaikesta vaivannäöstä kannattavaa. Kyllä, ja se rohkaisee meitä pyrkimään enemmän. Mikä on suosikkitapasi juhlia? Pidän pienistä kokoontumisista ystävien ja perheen kanssa. Se kuulostaa ihanalta. Nautin mukavasta illallisesta ulkona. Se on hieno idea. On mukavaa hemmotella itseään. Varmasti. Virstanpylväiden juhliminen luo kestäviä muistoja. Kyllä, ja se vahvistaa yhteyksiämme muihin. Oppitunti 28. Sirs Tower. Hei Anna, oletko koskaan käynyt Sirs Towerissa Chicagossa? Hei John, kyllä. Se on niin ikoninen rakennus. Tiesitkö, että se on 442 metriä Täysin. korkea? Se oli jossain vaiheessa maailman korkein rakennus. Se on vaikuttavaa. Näkymä ylhäältä on henkeä salpaava. Voin kuvitella. Mistä pidät siinä eniten? Nautin siitä, että koko kaupunki leviää alla. Tuntuu ihan erilaiselta maailmalta tuolla ylhäällä. On varmasti mukavaa ottaa upeita kuvia tuolta korkeudelta. Kyllä. Otin muutaman viereiluni aikana. Se on hieno muisto. Pitäisi suunnitella matka sinne pian. Chicagoon tutustuminen kuulostaa jännittävältä. Et tule katumaan sitä. Kaupungissa on niin paljon nähtävää ja koettavaa. Oppitunti 29. Matkasuunnitelmat. Huomenta Anna, oletko jo päättänyt tietyn määränpään seuraavalle lomallesi? Hei John, ei vielä. Tutkin edelleen vaihtoehtoja. Entä sinä? Minä kalistun Eurooppaan. Historiaa löytyy niin paljon. Se kuulostaa hämmästyttävältä. Onko mielessä jokin tietty maa? Haluaisin vierailla Italiassa ja Ranskassa. Kulttuuri ja ruoka houkuttelevat. Täysin. Italialainen keittiö on suosikkini. Oletko koskaan ollut? Ei, mutta olen kuullut, että kokemukset ovat unohtumattomia. He todella ovat. Sinun pitäisi kokeilla aitoa pastaa, kun olet siellä. Se on ehdottomasti listallani. Entä sinä? Minne haluat mennä? Harkitsen trooppista kohdetta, ehkä Karibiaa. Oppitunti 30. Kodin sisustus. Hei Anna, olen ajatellut laittaa taideteoksia olohuoneeseeni. Hei John, kuulostaa hyvältä. Millaista taidetta harkitset? Haluan kehystää joitain valokuvia, jotka olen ottanut matkoillani. Se on upea idea. Se lisää kotiisi persoonallisuutta. Täsmälleen. Onko mielestäsi parempi, että kehyksille on teema? Kyllä, johdonmukainen teema voi luoda yhtenäisen ilmeen. Ajattelin käyttää mustia kehyksiä modernin tunnelman luomiseksi. Kuulostaa tyylikkäältä. On varmasti mukavaa esitellä seikkailujasi sellaisina. Toivottavasti se inspiroi keskustelua vieraiden käydessä. Tulee ehdottomasti. Taide kertoo tarinan ja yhdistää ihmisiä. Oppitunti 31. Keskustelu irtisanomisen seurauksista. Huomenta Anna, keskustellaan sopimuksen irtisanomisen seurauksista. Hei John, tämä on tärkeä aihe. Miten voimme määritellä seuraukset?
voimme hahmotella sopimukseen erityisiä ehtoja irtisanomisen käsittelemiseksi. Se on hyvä lähestymistapa. Selkeillä ohjeilla voidaan estää väärinkäsityksiä. Täsmälleen. On erittäin tärkeää määritellä vastuut irtisanomisen jälkeen. Entä mahdolliset rangaistukset ennenaikaisesta irtisanomisesta? Kyllä, rangaistukset voivat estää ennenaikaisen irtisanomisen. Tuossa on järkeä. Kyse on molempien osapuolien suojelemisesta. Samaa mieltä. Avoin viestintä on avainasemassa näissä tilanteissa navigoinnissa. Ehdottomasti. On tärkeää laatia suunnitelma kaikista tuloksista. Oppitunti 32. Seikkailutarinoita. Hei Anna, kuulin, että sinulla oli äskettäin melkoinen seikkailu. Hei John, vau. Mitä tapahtui? Eksyin metsässä vaeltaessani muutaman tunnin. Voi ei. Onnistuitko löytämään tien takaisin? Kyllä, onneksi minulla oli kartta ja kompassi mukana. Se on todella fiksua. Opitko mitään kokemuksesta? Täysin. Tajusin valmistautumisen tärkeyden ennen retkeilyä. Se on arvokas opetus. Mitä tekisit toisin ensi kerralla? Pysyisin ehdottomasti merkittyillä poluilla ja kertoisin jollekin suunnitelmistani. Se on hieno idea. Turvallisuuden tulee aina olla seikkailuissa etusijalla. Oppitunti 33. Mielipiteiden voittaminen. Hei Anna, olet oikeassa. Minun ei pitäisi antaa muiden mielipiteiden estää minua. Hei John, ehdottomasti. On tärkeää luottaa omaan harkintaan. Joskus huomaan arvaavani päätöksiäni muiden mielipiteiden takia. Se on aika yleistä. Miten yleensä käsittelet sitä? Yritän muistuttaa itseäni tavoitteistani ja siitä, miksi aloitin alun perin. Se on loistava strategia. Keskittyminen intohimosi voi auttaa sinua pysymään motivoituneena. Kyllä, ja itseni tukeminen tukevien ihmisten kanssa vaikuttaa myös. Ehdottomasti. Positiivinen vahvistus voi vahvistaa itseluottamustasi. Opin ottamaan vastaan rakentavaa kritiikkiä sen sijaan, että antaisin sen vaikuttaa minuun negatiivisesti. Se on fiksu lähestymistapa. Kasvu tulee usein kuitenkin palautteesta. Oppitunti 34. Harjoittelun vaihtelu. Huomenta Anna, on hienoa, että harjoitusrutiinisi on vaihtelevaa, eikö niin? Hei John, ehdottomasti. Se pitää asiat tuoreena ja jännittävänä. Onko minulle neuvoja kuinka sekoittaa? Voit kokeilla erityyppisiä harjoituksia, kuten joogaa tai pyöräilyä. Se kuulostaa hauskalta. Olen viime aikoina keskittynyt vain painoharjoitteluun. Painoharjoittelu on fantastinen, mutta kardioharjoittelun lisääminen voi parantaa kestävyyttäsi. Hyvä pointti. Minulla on tapana laiminlyödä sydän. Kuinka usein vaihdat harjoituksiasi? Vaihdan omani muutaman viikon välein, jotta kehoni jää arvailemaan. Se on fiksu taktiikka. Minäkin voisin alkaa tehdä sitä. Se todella auttaa estämään tasanteita ja pitää sinut motivoituneena. Oppitunti 35. Rentoutumisrituaalit. Hei Anna, mietin, kuinka virkistävää kylpypäivä on. Hei John, sama täällä. Se on niin rentouttava kokemus. Meillä pitäisi ehdottomasti olla kylpypäivä pian. Se kuulostaa upealta. Mitä haluat lisätä kylpyyn?
Nautin eteeristen öljyjen ja kylpysuolojen käytöstä rauhoittavan kokemuksen saamiseksi. Ne ovat mahtavia valintoja. Tykkään lisätä laventeliä sen rauhoittavan vaikutuksen vuoksi. Laventeli on täydellinen. Se todella auttaa rentoutumaan pitkän päivän jälkeen. Oletko koskaan kokeillut kylpyä kynttilöiden ja pehmeän musiikin kanssa? Kyllä. Se luo niin rauhallisen tunnelman. Meidän pitäisi pian suunnitella yhteinen kylpyläpäivä. Oppitunti 36. Oikean istuvuuden löytäminen. Huomenta Anna, etsin uutta asua, mutta en ole varma, mikä sopii minulle parhaiten. Hei John, ota aikaa. Oikean istuvuuden löytäminen on välttämätöntä. Olen samaa mieltä. Jos se ei istu hyvin, se ei useinkaan näytä hyvältä. Täsmälleen. Mitä tyylejä harkitset? Ajattelen rentoja, mutta tyylikkäitä vaihtoehtoja, ehkä joitain räätälöityjä kappaleita. Se kuulostaa hienolta. Räätälöidyt vaatteet voivat parantaa ulkonäköäsi huomattavasti. Kyllä, mutta olen huolissani koosta. Jos se ei sovi täydellisesti, voimme löytää toisen, joka sopii. Se on hyvä pointti. Jatkan yrittämistä, kunnes löydän oikean. Pysyvyys on tärkeintä. Löydät jotain, joka näyttää upealta päälläsi. Oppitunti 37. Kasvien hoito. Hei Anna, olen yrittänyt hoitaa kasvejani paremmin. Hei John, hienoa. Asianmukainen hoito voi todella auttaa heitä menestymään. Toivoin niin. Olisi kiva, jos kotona olisi kukoistavaa viheraluetta. Täysin. Oletko tutkinut kasvejesi erityistarpeita? Kyllä, olen oppinut kastelu- ja auringon valovaatimuksista. Se on fiksua. Jokaisella kasvilla on omat ainutlaatuiset mieltymyksensä. Yritän myös välttää liikakastelua. Se vaikuttaa ratkaisevalta. Täsmälleen. Liian paljon vettä voi olla yhtä haitallista kuin liian vähän. Odotan innolla, kuinka ne kasvavat asianmukaisella hoidolla. Tulet hämmästymään, kuinka palkitsevaa on vaalia niitä. Oppitunti 38. Päätöksenteko. Hei Anna, on tärkeää tehdä päätös ennen kuin sitoudut mihinkään. Hei John, olen täysin samaa mieltä. Ajan ottaminen vaihtoehtojen arvioimiseen on ratkaisevan tärkeää. On hienoa nähdä, että mietit niin paljon päätöksiäsi. Kyllä, uskon, että se johtaa parempiin tuloksiin pitkällä aikavälillä. Miten yleensä arvioit vaihtoehtojasi? Luettelen usein hyviä ja huonoja puolia visualisoidakseni valintojani. Se kuulostaa tehokkaalta. Kysytkö neuvoa keneltäkään? Joskus kysyn ystäviltä tai perheenjäseniltä heidän näkemyksiään. Se on fiksu lähestymistapa. Erilaiset näkökulmat voivat tarjota arvokkaita oivalluksia. Ehdottomasti. Se auttaa minua tuntemaan itsevarmuutta lopullisessa päätöksessäni. Oppitunti 39. Kotitekoisen lasagnen ruoanlaitto. Huomenta Anna, mitä jos kokeilisit kotitekoista lasagnea tänä viikonloppuna? Hei John, kuulostaa herkulliselta. Onko sinulla resepti mielessä? Minulla on yksinkertainen, joka vaatii vain muutaman ainesosan. Täydellinen. Mitä tarvitsemme tehdäksemme sen? Tarvitsemme lasagnenuudeleita, marin-arakastiketta, juustoa ja jauhettua lihaa. Kuulostaa helpolta. Suositteletko jotain tiettyä juustotyyppiä? Mozzarella on klassinen valinta, mutta ricotta lisää mukavaa kermaisuutta. Hieno idea.
Rakastan näiden makujen yhdistelmää. Minä myös. Lisää myös yrttejä lisämakua varten. Täysin. Tuore basilika korostaisi ruokaa. Oppitunti 40. Arkkitehtuurin ihailu. Hei Anna, olen aina hämmästynyt kauniista arkkitehtuurista. Hei John, jaan tämän tunteen. Se on taidemuoto sinänsä. Kuinka kaukana täältä on nähdä kuuluisia rakennuksia? Keskustassa on muutamia upeita, vain lyhyen ajomatkan päässä. Haluaisin käydä heidän luonaan. Kumpi on suosikkisi? Ihailen todella kaupungintalon suunnittelua, se on niin ainutlaatuinen. Tuo kuulostaa mielenkiintoiselta. Mikä tekee sen suunnittelusta erottuvan? Monimutkaiset yksityiskohdat sekä vanhan ja modernin tyylin yhdistelmä ovat kiehtovia. En malta odottaa, että pääsen näkemään sen. Se on inspiroivaa, kuinka arkkitehtuuri voi kertoa tarinaa. Täsmälleen. Jokaisella rakennuksella on oma historiansa ja tarkoituksensa. Oppitunti 41. Sosiaaliset kysymykset. Huomenta Anna, meidän on keskusteltava siitä, kuinka taistella fasismia ja rasismia vastaan. Hei John, todellakin. On tärkeää lisätä tietoisuutta ja ryhtyä toimiin. Korruptiosta syrjintään meitä kehotetaan tekemään se uudelleen. Täysin. Koulutus ja vuoropuhelu ovat avainasemassa ymmärtämisen edistämisessä. Kuinka voimme rohkaista useampia ihmisiä osallistumaan näihin keskusteluihin? Yhteisötapahtumien ja keskustelujen järjestäminen voisi olla tehokasta. Se on hieno idea. Se auttaa ihmisiä tuntemaan olevansa enemmän yhteydessä asiaan. Kyllä, ja voimme myös käyttää sosiaalista mediaa tietoisuuden levittämiseen. Se on totta. Digitaaliset alustat voivat tavoittaa laajemman yleisön. Yhdessä voimme vaikuttaa merkittävästi näihin asioihin. Oppitunti 42. Kilpailukykyiset hinnoittelustrategiat. Hei Anna, hinnoittelumme mukauttaminen on ratkaisevan tärkeää nykyisillä markkinoilla. Hei John, olen täysin samaa mieltä. Se voi vaikuttaa merkittävästi myyntiimme. Voimakilpailussa tarkoittaa, että meidän on pysyttävä hinnoittelustrategiamme edellä. Kyllä, kilpailijoiden hintojen ymmärtäminen voi auttaa meitä asemoitumaan paremmin. Kuinka usein meidän pitäisi mielestäsi tarkistaa hinnoittelumme? Säännöllisesti vähintään neljännesvuosittain pysyäksesi mukana markkinoiden muutoksissa. Tuossa on järkeä. Joustavuus on avainasemassa asiakaskuntamme ylläpitämisessä. Täsmälleen. Meidän tulee myös ottaa huomioon asiakkaiden palaute hinnoittelusta. Oikein. Se voi antaa käsityksen siitä, kuinka hintamme nähdään. Yhdessä voimme jalostaa menestysstrategioitamme. Oppitunti 43. Lentoveron maksut. Hei Anna, voinko maksaa veron verkossa ennen kuin tulen lennolle? Hei John, kyllä, monet lentoyhtiöt tarjoavat tämän vaihtoehdon mukavuuden vuoksi. Se on hienoa. Se säästäisi aikaa lentokentällä. Täysin. Oletko tarkistanut lentoyhtiön verkkosivuilta lisätietoja? Ei vielä, mutta aion tehdä sen pian. Onko vinkkejä, mitä etsiä? Etsi maksuja tai veroja koskeva osio, sen pitäisi ohjata sinut prosessin läpi. Hyvä idea. Haluan varmistaa, että saan kaiken valmiiksi ennen matkaani. Se on viisasta. On aina parempi valmistautua etukäteen. Arvostan apuasi, Anna. Se tekee suunnittelusta vähemmän stressaavaa. Autan mielelläni.
Kerro minulle, jos tarvitset lisätietoja. Oppitunti 44, kevään juhliminen. Huomenta Anna, oletko miettinyt, kuinka vietämme kevättä? Hei John, kyllä. On mielenkiintoista, kuinka jotkut lomat yhdistävät kulttuurisia ja vuodenaikojen teemoja. Täsmälleen. Monet juhlivat sekä uskonnollisena juhlana että kevään juhlana. Oikein. Esimerkiksi pääsiäinen symboloi uudistumista ja uudesti syntymistä. Se on kaunis yhteys. Miten yleensä juhlit? Nautin perheen kanssa kokoontumisesta ja osallistumisesta kevään toimintaan. Se kuulostaa ihanalta. Tykkään koristella kukilla kauden toivottamiseksi. Kukat piristävät tunnelmaa todella paljon. Onko sinulla suosikkia? Rakastan tulppaaneja. Ne symboloivat kevättä täydellisesti. Tulppaanit ovat upeita. Ne lisäävät niin eloisia värejä mihin tahansa asetukseen. Oppitunti 45, päivittäistä varakauppa. Hei Anna, minun täytyy hankkia tarvikkeita. Hei John, hienoa. Mitä sinulla on mielessä ostaa? Ajattelen ostaa päivittäistavaroita ja joitain taloustavaroita. Täydellinen. Nähdään myöhemmin ruokakaupassa. Kuulostaa hyvältä. Onko sinulla lista valmiina? Kyllä, kirjoitan yleensä yhden, jotta et unohda mitään. Se on fiksua. Minulla on tapana unohtaa asiat ilman luetteloa. Se auttaa minua pysymään järjestyksessä ja tehokkaana ostosten aikana. Kokeilen sitä ensi kerralla. Mitä perustuotteita suosittelet? Ehdottomasti vettä, tuoreita tuotteita ja välipaloja. Oppitunti 46, juoksuohjelma. Huomenta Anna, joskus harjoittelen 45 minuuttia päivässä. Hei John, se on vaikuttavaa. Kuinka usein onnistut siinä? Juoksen yleensä 20 minuuttia, mutta lisään aikaa viikonloppuisin. Se on hieno rutiini. Onko se sinusta energisoivaa? Kyllä, se todella auttaa minua aloittamaan päivän positiivisesti. Olen samaa mieltä. Juokseminen voi olla loistava stressin lievittäjä. Entä sinä? Kuinka kauan treenaat yleensä? Tavoittelen noin 30 minuuttia sekoittain juoksua ja voimaharjoittelua. Kuulostaa tasapainoiselta. Minun pitäisi sisällyttää myös joitain voimaharjoituksia. Se on loistava tapa parantaa yleiskuntoa. Oppitunti 47, viikonloppumatkan suunnittelu. Hei Anna, oletko miettinyt viikonloppumatkaamme? Hei John, kyllä. Olen tutkinut joitain hauskoja aktiviteetteja meille. Se kuulostaa jännittävältä. Mitä sinulla on mielessä? Löysin vaellusreittejä ja luonnonkauniita paikkoja tutkittavaksi. Täydellinen. Rakastan ulkoilua ja luonnosta nauttimista. Minä myös. Voisimme myös suunnitella mukavan piknikin vaelluksen jälkeen. Se on upea idea. Mitä meidän pitäisi pakata piknikille? Otetaan voileipiä, hedelmiä ja virkistäviä juomia. Kuulostaa herkulliselta. En malta odottaa seikkailuamme. Tästä tulee varmasti ikimuistoinen viikonloppu. Oppitunti 48, ostosvaihtoehdot. Hei Anna, eri liikkeissä on niin paljon vaihtoehtoja vaatteille. Hei John, ehdottomasti. Se voi olla ylivoimaista valita. Millaisia vaatteita etsit yleensä?
Pidän mieluummin mukavista mutta tyylikkäistä asuista, erityisesti päivittäiseen käyttöön. Tuo kuulostaa käytännölliseltä. Onko sinulla suosikkikauppaa? Kyllä, rakastan ostoksia paikallisissa putiikeissa, ne tarjoavat ainutlaatuisia kappaleita. Se on hieno idea. Paikallisten yritysten tukeminen on aina mukavaa. Täsmälleen. Lisäksi löydät usein kohteita, joita et näe kaikkialla. Minun pitäisi tutkia enemmän paikallisia kauppoja, se voi olla hauska seikkailu. Se todella on. Koskaan ei tiedä, mitä aarteita saatat löytää. Oppitunti 49, viivästykset ja haitat. Huomenta Anna, ymmärrän, että viivästykset voivat olla epämukavia, varsinkin kun sinulla on suunnitelmia. Hei John, ehdottomasti. Se voi syrjäyttää koko aikataulusi. Oletko kokenut turhauttavia viivästyksiä viime aikoina? Kyllä, lentoni myöhästyi viime viikolla, ja se oli melko ärsyttävää. Se kuulostaa turhauttavalta. Miten hallit aikasi? Käytin ylimääräisen ajan lukeakseni lentokentällä. Se on fiksu tapa ottaa siitä kaikki irti. Olisin ollut levoton. Yritän pysyä tuottavana, se auttaa minua tuntemaan oloni vähemmän stressaantuneeksi. Hieno vinkki. Muistan sen seuraavan kerran, kun kohtaan viivästyksen. Se tekee odottamisesta ehdottomasti siedettävämpää. Oppitunti 50, erilaisia tuotteita. Hei Anna, onko heillä laaja valikoima tuotteita, joista valita kyseisessä kaupassa? Hei John, kyllä. Löydät sieltä melkein kaiken tarvitsemasi. Se on vaikuttavaa. Millaisia tuotteita he tarjoavat? Heillä on vaatteita, elektroniikkaa, kodin tavaroita ja jopa päivittäistavaroita. Vau, se on yhden luukun palvelu. Sen on oltava kätevä. Täysin. Se säästää aikaa, kun saat kaiken yhdestä paikasta. Rakastan sitä ideaa. Käytkö usein? Kyllä, varsinkin kun minun täytyy varastoida välttämättömiä tavaroita. Voisin katsoa sen tänä viikonloppuna. Sieltä löydät todennäköisesti mahtavia tarjouksia. Oppitunti 51, postitoimiston löytäminen. Huomenta Anna, anteeksi, voitko auttaa minua? Etsin postitoimistoa. Hei John, tietysti. Yksi on vain muutaman korttelin päässä. Siitä on apua. Tiedätkö tarkan osoitteen? Kyllä, se on Maple Streetillä, aivan ruokakaupan lähellä. Täydellinen. Onko se kävelyetäisyydellä? Kyllä, se on noin 10 minuutin kävelymatkan päässä täältä. Hienoa. Kiitos ohjeista. Ei hätää. Kerro minulle, jos tarvitset jotain muuta. Oppitunti 52, terveelliset valinnat. Hei Anna, se on huolestuttavaa, kuinka jotkut ihmiset muuttavat ulkonäköään. Hei John, olen samaa mieltä. He tekevät usein epäterveellisiä asioita muuttaakseen ulkonäköään. Täsmälleen. On tärkeää hyväksyä luonnon kauneus. Tietysti jokaisen tulee yrittää olla terve ja keskittyä hyvinvointiin. Mitä terveellisiä tapoja harjoitat? Pidän tärkeänä tasapainoista aterioita ja säännöllistä liikuntaa. Se on hyvä lähestymistapa. Yritän myös pysyä aktiivisena. Se todellakin vaikuttaa siihen, miltä meistä yleisesti tuntuu. Ehdottomasti. Kannustetaan muita terveellisempään elämään. Täysin.
Positiivinen vaikutus voi innostaa muutokseen. Oppitunti 53. Liikenneonnettomuudet. Hei Anna, kuulitko 3 teinitytöstä, jotka paloivat, kun heidän pintoonsa osui takapäin? Hei John, kyllä, luin tuosta tapauksesta. Se on niin traagista. Se todella on. Tällaiset onnettomuudet korostavat ajoneuvojen turvallisuuden tärkeyttä. Täysin. Luuletko, että pintossa oli turvaominaisuuksia? Epäilen, että sillä olisi nykyaikaiset turvallisuusstandardit, jotka olisivat voineet estää tämän. Se on todennäköisesti totta. Vanhemmista autoista puuttuu usein olennainen turvallisuustekniikka. On hälyttävää, kuinka monet ihmiset edelleen ajavat vanhemmilla malleilla ilman kunnollisia päivityksiä. Oikein. Ihmisten tulee olla tietoisempia ajoneuvojen turvallisuusmääräyksistä. Olen samaa mieltä. Turvallisiin ajokäytäntöihin liittyvää koulutusta tulee korostaa. Ehdottomasti. Tämä voisi vähentää tällaisten traagisten tapausten määrää. Oppitunti 54. Koottilaiseen kortteliin tutustuminen. Morning Anna, eloisan ilmapiirin vuoksi, suosittelisitko yöpymistä koottilaisessa korttelissa tai El Ravalissa? Hei John, molemmilla alueilla on viehätysvoimansa, mutta mielestäni koottilainen kortteli on eläväisempi. Se on mielenkiintoista. Mikä tekee siitä houkuttelevamman? Arkkitehtuuri on upea ja siellä on monia kahviloita ja kauppoja. Kuulostaa hienolta paikalta uppoutua paikalliseen kulttuuriin. Täsmälleen. Lisäksi se on lähellä historiallisia maamerkkejä. Rakastan historiaa. Onko jotain erityisiä nähtävyyksiä, joita suosittelette? Barcelonan katedraali on näkemisen arvoinen, samoin kuin kapeita katuja, jotka ovat täynnä luonnetta. En malta odottaa vierailua. Se kuulostaa unohtumattomalta kokemukselta. Se todella on. Nautit jokaisesta siellä vietetystä hetkestä. Oppitunti 55. Taitojen harjoitteleminen. Hei Anna, missä harjoittelet taitojasi? Hei John, teen sen yleensä kotona rauhallisessa paikassa. Tuo kuulostaa ihanteelliselta. Onko siellä helpompi keskittyä? Kyllä, ehdottomasti. Häiriöitä on vähemmän kuin julkisilla paikoilla. Voin samaistua. Mihin erityisosaamiseen keskityt? Harjoittelen tällä hetkellä kielitaitojani ja joitain soittimia. Se on vaikuttavaa. Onko sinulla tarkka aikataulu harjoituksille? Yritän harjoitella joka päivä vähintään tunnin ajan pysyäkseni johdonmukaisena. Se on mahtavaa kurinalaisuutta. Minun pitäisi itse harkita jäsennellympää rutiinia. Se todella auttaa edistymään. Rutiinin löytäminen voi olla hyödyllistä. Oppitunti 56. Matkustaminen tehokkaasti. Huomenta Anna, mitkä ovat mielestäsi parhaat tavat matkustaa? Hei John, uskon, että julkinen liikenne on usein tehokkain. Olen samaa mieltä. Se on yleensä nopeampaa ja ympäristöystävällistä. Täsmälleen. Lisäksi voit välttää pysäköinnin vaivan. Se on suuri etu. Onko sinulla suosikki joukkoliikennemuoto? Nautin junista, ne tarjoavat mukavan tavan matkustaa pitkiä matkoja. Junat voivat myös olla melko luonnonkauniita. Oletko matkustanut minnekään ikimuistoiseen junalla? Kyllä, ajoin kerran junalla vuorten halki, se oli henkeäsalpaava. Se kuulostaa hämmästyttävältä. Täytyy pian suunnitella junamatkaa. Et tule katumaan sitä, se on upea kokemus.
Oppitunti 57. Vaatteiden järjestäminen. Hei Anna, minulla on vaatteeni roikkumassa kaapissani. Hei John, se on hyvä tapa pitää ne järjestyksessä. Kaikki vaatteet ripustetaan ripustimiin, se säästää tilaa ja ehkäisee ryppyjä. Täsmälleen. Minä teen samoin. Lajitteletko ne värin tai tyypin mukaan? Lajittelen ne tyypin mukaan, se helpottaa tarvitsemani löytämistä. Se on fiksua. Pidän mieluummin lajittelusta värin mukaan visuaalisesti houkuttelevan ilmeen saamiseksi. Molemmilla tavoilla on etunsa. Kaikki riippuu henkilökohtaisista mieltymyksistä. Totta. Oletko koskaan ajatellut lahjoittaa vaatteita, joita et käytä? Kyllä, aion tehdä sen säännöllisesti pitääkseni kaapini hallittavissa. Se on hieno idea. Se auttaa muita samalla, kun se tyhjentää tilaasi. Oppitunti 58. Tapahtumien ennakointi. Hei Anna, oletko inoissasi kello 2 tienoilla tapahtuvasta tapahtumasta? Hei John, kyllä, en malta odottaa. Se kuulostaa erittäin hauskalta. Täydellinen. Mitä odotat eniten? Odotan todella innolla vierailevia puhujia, ne ovat aika inspiroivia. Se on mielenkiintoista. Olen kuullut, että heillä on hienoja tarinoita kerrottavana. Täysin. On aina valaisevaa kuulla erilaisia näkökulmia. Olen samaa mieltä. Oletko osallistunut vastaaviin tapahtumiin aiemmin? Kyllä, ja ne kaikki ovat olleet rikastuttavia kokemuksia. Olen varma, että tästä tulee yhtä hyvä. Mitä muuta toivot näkeväsi? Haluaisin nähdä interaktiivisia istuntoja, ne tekevät oppimisesta kiinnostavampaa. Oppitunti 59. Epämukavuuden kokeminen. Aamulla Anna, näin hänen näyttävän siltä kuin hän yritti saada pahaa makua suustaan. Hei John, kuulostaa epämiellyttävältä. Mistä luulet sen johtuvan? Ajattelin, että olisin sairas, jos joutuisin maistamaan jotain katkeraa. Ehdottomasti. Karvaat maut voivat olla monille mahdottomia. Oletko koskaan syönyt ruokaa, joka maistui kamalalta? Kyllä, kerran kokeilin ruokaa, joka oli aivan liian suolaista, enkä pystynyt viimeistelemään sitä. Se kuulostaa karmealta. Yleensä yritän välttää liian maustettua ruokaa. Sama täällä. Suosin ruokia, joiden maku on tasapainoinen. Se on hyvä lähestymistapa. Kyse on aterian nauttimisesta. Täysin. Miellyttävä maku tekee kokemuksesta paljon paremman.